siellä Damissa vaihto? Kuinka monta tuntia? Se on aika... 4 tuntia. Fyysinen vaihto. Siinä periaatteessa siinä ajassa kerkee mennä junan kanssa päästä päähän hollannut. Tää käy kofisopista nopeasti päästä päähän ja takaisin. Niin pojat sanoo, että siinä on jo kentän vieressä ihan. Niin mitä siinä kentän vieressä on? Joku kahvikauppa. Morjens. Sen verran pieni bussi, että mahtaa, mun eko mahtuu tonne ja se on aika... Oi kapteeni. Sen verran hymyä ajalat on vedetty viimeiset hesebullat tähän reissuun. Kapteeni approve. Viimeiset hesebullat ennen reissuun. Hei, Turusta ei lähdetä ilman Hesburgeria mihinkään. Se on juuri näin. Meinas tulla vähän, meillä vähän hoppu, yhtäkkiä huomasi. Ei hitto, kello oli 15.04. Me ajattelin, että meillä on 3:30 niinku bussi. Olumaan. Ei oo niin. No. Terve. Terve. No Mitäs? niin. Mitäs täällä? Ei, tässä vittaa juoda vähän kaljaa, kannattaa sunkin ottaa. Sä näytät aika väsynyt. Mä? Haista vitsi. Hirveän grillin jälkeen päästiin nyt läpi Artukan kanssa. Tähän keitille ja kaikki kysyttiin, mistä ollaan tunnettu, kauan ollaan käyty suihkus yhdessä. Aivan kaikki. Hirvittävä tuskahiki sen jälkeen. Päästiin tänne, että saa nähdä pääseekö kaikki miehet tähän asti. Yksi mies on sairastunut jo, vatsatauti. Toivottavasti pääsee lennolle ja Kanadassa samaan aikaan muitten kanssa. Kova on ollut reissu tähän asti. Päästiin Detroittiin. Detroittiin päästiin hienosti Amerikan puolella, kun käveltiin tyyliin ohi vaan, että ne näki, että meillä on jääkiekkokamat mukana, niin ne kysyi, että onko se tulossa turnaukseen. Bussi tuli hienosti ajallaan, niin kuin oli sovittu, että tulee hakemaan itse Detroitin kentältä. Oli kunnon jenkkityylinen bussi, että kromatut vanteet ja mahdollisimman iso. Se oli heti, että päästiin siihen jenkkiturnaukseen. Joo, sit lähdettiin Windsorin puolella. Se lähti kyyditsemään meitä ja... Äkkiä vittua tästä maasta. Se vähän vilkuili siihen malliin maailmaan. Olikohan mulla se matkalaukku messissä ollenkaan? Se musta. Niin. Yeah, it take only a minute. Ai se täällä on. Eikö se jäi varmaan sinne ylös? Noniin, ja tässä nyt kävi sillä että... Hassu juttu. Hassu juttu. Tuossa kun pyörittiin ja pääsi kanteli kapteeni Henttose mailoja ja kaikkiin, niin oli kädet niin täynnä, että otin arvokkaimmat ja jätin oman kassini siihen. Henttose mailot on arvokkaimmat. Sitten mä tuli toisiin aatoksiin tässä, että täytyy se hakea. Kävin kipaasemaan säkkiin, kun kerran aikaa oli. Puoli tuntia oltiin hotellissa, lähtiin suoraan sinne avajaistilaisuuteen, mikä oli jo käynnissä. Niin se koko karhakumin avajaistilaisuus, oltiinkin vähän myöhässä siitä. Ja eipä siinä mitään, semmonen paraati kulkue. Mentiin läpi sieltä rantaa pitkin ja isolla siis kaikki turnauksen osallistujat. Siellä jokaisella maalla oli niinku kaikilla oli oma verestä paidat. Ja mentiin niinku omissa kulkueissa läpi. Ja sitten totta kai me tultiin vähän myöhässä, niin me tultiin sieltä perästä. Ja mentiin sinne erilaisiin kuppiloihin vähän maistelemaan paikallista simaa ja siellä oli sitten kaiken maalaista porukkaa ja tosiaan vaihdeltiin paitoja ja muuta kaikkea tämmöstä näin. No ruotsalaiset ei halunnut vaihtaa paitaa, mä en tiedä mikä siistiä oikein oli. Matka oli pitkä, mutta täällä on
aika hemmetistä shottia ja meininki vaikuttaa kyllä oleva ihan poikkeuksellinen, vaikka kiekkoturnauksia kauheasti muualla ollut kuin Suomessa kiertänyt. Niin. Kaikki on erittäin ystävällisiä. Jopa ruotsalainen äsken kysyi, että haluatko mä baaritiskille, että sanoi, että anything for you my friend, ja hymyili perään vielä. Täällä todella niin kuin, jotain piilovittua todennäköisesti. No, se oli aika raju tossa. Molemmat lennot tuli molemmista päistä. Sitten Amsterdamin lentokentällä piti käydä tohtorin pakeille, se antoi jotain droppia ja käski olla lentämättä, mutta mä sanoin, että kyllä täytyy turnaukseen päästä. Nyt tässä aamupalalla kyllä se alkaa hellittää. Kyllä mä luulen, että pelikunta löytyy tuohon 4:30 mennessä. Vastustajan pelaajat nähtiin eilen pelottaa niin saatanasti, että semmosia kappeja oli siellä. Ja sä menet siihen asti tehdä? Mä tiedän, ehkä ehti kauppoja jotain vaatekauppaa jotain. Vähän pörrää tuo keskusta. Mulla on tossa Alexilta kaverilta pikku lista vinkkejä mitä täällä voi tehdä. Katsotaan jos joku niillä. Alex on meikäläisen kanadalainen kaveri tuolta Afrikan reissulta. Sattuu tämmönen tuttu. Sattuu olemaan just täältä Windsorin kaupungista. Kohtausin. Tultiin bussilla tähän meidän majoitukseen eteen eilen, niin kaveri tuli siihen vastaan ja löi pari viskilekaa käteen. Se oli ihan mukava tämmönen tuliaislahja. Erittäin sekavat tunnelmat. Yhtään ei tiedä mitä tulemaan pitää. Jännityksellä. Vähän huhut laittoi eilen. Mylly. Pojat vähän vattat sekaisin varmaan. Mut mitä huhui siellä oli? Oli näitä AHL, jengi OHL, ukkoja. Mä uskonpa, että tästä ihan hyvä tulee, jos se hyvä tulee, niin ainakin saadaan hyvät naurut aikaiseksi. Siinä ensimmäiseen peliin odotettiin sitä bussia. Ja sehän oli niinku fantastinen systeemi kyllä sillä tavalla, että meillä on oikeasti järjestetty kyyditys edestakas ja meillä oli kellonajat, koska pitää olla hotellissa alhaalla ja sitten lähtee se bussi. Et se oli niinku paperilla erittäin hyvä, mutta sitten todellisuudessa se vähän kääntyi siihen, että ne bussit ei ollut oikein ihan hirveän ajallaan missään vaiheessa. Se aiheutti sitten sellaista, että tuli joissain peleissä niinku vähän kiire pukea ja muuta, että siellä olisi jotkut halunnut ottaa vähän alkulämmittelyä ja muutakin, niin se oli harmillinen juttu sikäli, mutta ajatuksena se oli ihan kaunis. Taklata ei saa, lämätä saa mun mielestäni. Voitetaan. Saako syöksyn kiekko? Saa ihan varmaan heittäytyä. Lyhyt vaihto, mennään hyvä meininki sinne. Muistakaa, raatteet ei jää syväni. Muistakaa, tää on ainutlaatuinen kerta. Niin. Päävalmentajalle ei ole varmaan jotain sanottavaa, mutta se on täyttämässä pulloja vaan. Päävalmentaja on aivan paska tuolla, se vetää tuolla pulloja. Ykkösaamu, joka on saanut mainos, niin maalle rupeaa tulemaan. Eilen näytti vähän paljon. 9 minuuttia. Mulla oli Suomen päässä ollut lämpö ja keuhkoputken tulehdusta sun muuta. Ei ollut ihan helpoin vaikka lähteä pelaamaan siihen sitten. Se on hyvä, kun on urbaani tommonen nää sun päällä. Varmaan jos olisi ollut iskus, niin varmaan se ehkä käynyt paremmin. On se vähän tullut hittiä tänne. Meillä oli tehty ne uudet punaiset paidat sinne, että kaikki lukee sukunimet selässä ja totta kai me laitettiin ne päälle. Ne oli sitä varten sinne tehty. Ja nähdään vastustajaa, niillä on niinku erittäin samanväriset paidat, ettei olisi mitenkään pystynyt pelaamaan. Kaikilla punaiset paidat vai? Kysyttiin, onko meillä mitään muita vaihtoehtopaitoja ja onneksi me sitten oltiin otettu varapaidat, mustat paidat ja ennen sitä peli alkuun niin sitten ruljanssi me vaihdetaan paidat siinä jäällä ja sitten kaiken sen hyvän lisäksi, että jännitti muutenkin se peli ja muuten, niin sitten vielä niinku tollainen säätö siihen. Niin. Aika reippaasti ja ne painoi aika kovin päälle, että huomasi kyllä, että ne tulee niinku todella kovin niinku päälle. Et se mulla on niinku jäänyt varmaan keskimmäisenä mieleen. Mutta ei kuitenkaan mitään niinku ihan sellaista täysin ylivoimaa ollut. Me mentiin 1-0 johtoon siinä ensimmäisessä pelissä ja totta kai tunnelmat oli siinä kohtaa äärimmäisen hyvät. Oltiin sovittu tuulella ja jokaista maalin erittäin paljon ja se myös toteutui. Vielä itse asiassa ikinä Järpähistoriasta ei löytynyt mitään maalia niin paljon kuin sitä ensimmäistä maalia. Ensimmäinen peli oli hienokseltaan niin 1,5 erää oli kyllä vastustajan hallintaa. Ei mitään äärimmäisen vaarallisia paikkoja, mutta sitten oli ne tarvittavat, että ne meni kuitenkin sitten sen 3-1.
johtoon, vaikka lähti 4-1 johtoon. Ja siinä sitten oli aika hyvin aikaa, ettei me missään vaiheessa hanskoi tiskiheitty, että me nähtiin, ja siitä alkoi niinku ihan hyvä semmoinen kirja, saatiin. Ehkä se jännitys laukesi siihen niinku viimeiseen erään ja alettiin oikeasti pelaamaan ja ei jännitetty enää niin paljon. Sitten me kirittiin 4-3 ja tuli se kolmas maali, tuli ihan minuutti ennen loppua. Siinä olisi vielä ollut mahdollisuus kyllä tasoittaa, mutta aika hiuksen hieno se oli enää. Mutta kyllä sitä toki yritettiin. Ja se, että se eka peli päättyi niin 4-3, vaikka puolitoista erää oltiin ehkä vähän purjeissa, niin siitä jää kuitenkin positiivinen maku, että me ollaan ihan oikeassa sarjassa ainakin sen joukkueen perusteella. Ja se peli oli tasaväkistä ja sitä oli kiva pelaa. Et siellä oli aika fyysistä peliä siinä ensimmäisessä pelissä. Ja meidän puolustuspäässä kiekko oli mennyt niinku pois siitä tilanteesta ja sitten tuli se hyökkäjä. Mä olin niinku puolustuspäässä vielä hyökkäjä. Piti poikittaa sen mut sinne maahan ja huusi ja kattoi silmään, että get up you fucking pussy, get up you fucking pussy. Sitten mä katsoin siellä vaan näin siellä jäässä silleen. Seiska. Nyt oli hyvä oppipeli oikein, niin oikeesti oli. Toi oli kiva peli pelata. Toi oli nyt tiesi se. Mun oli vaikea rentoutua siellä alussa vaan, mut se niinku. Se oli varmaan se maali edusta heikko, mä tykkäsin ihan vitusti sen. Se keihästi oikein huolella. Joo. Mulla on tässä vittu se muutos. Se muutos aikaa. Meillä oli 5-3 vastaan 2 minuuttia ja kuinka vetosia tuli. Veskari oli siitä minuutin ilman mailaa ja vetoi taistui sinä aikana. Ei yhtään. Mitä? Niin joo, se oli se epäreilu. Jos meni maaleen halutta, niin se olisi ihan niinku. Kapteeni sanoo, se oli ihan hyvä peli. Esa, joo. Meidän pelivoimalla oli ihan hyvin. Kasvettiin peliä hyvin. Alku oli tosi vaikeeta itse asiassa, mutta mun mielestä kasvettiin koko ajan. Mitä enemmän peli eteni, niin mun mielestä oli tosi ehdottomasti. Pojat yritti kaikkensa ja hyvä meininki. Tästä on hyvä jatkaa. Niinpä. Buongiorno! Kenään menee buongiorno? Kenään menee buongiorno? Kyllä mä antaisin Houkkosen. Ai joo! Hei, sitten näiden pissojen kanssa, niin jokainen ryttää selkeä laittamaan komaa kassiin. Tänne ei saa jäädä yhtään mitään tietomalla joku pissoja. Kaikki paskaa. Mikä aikataulu? Aika pelannut 30 minuuttia. Oli viimeinen runkosarjan matsi, tai Detroitin viimeinen kotirunkosarjan matsi vastaan, tai Philadelphia Flyersia vastaan. Niin olisiko se peli olisi alkanut 8 aikaa varmaan illalla. Niin me lähdettiin joskus 4 aikaan jo sieltä sitten hotellilta menee sinne Detroitin puolelle, ja Detroit on tosiaan ihan siinä vieressä, siinä on vaan joki välissä. Niin, sit kyllä se Detroitista se halli oli ihan piukassa, ihan mieletön meininki. Se oli hyvä matsi, josko Detroitti 2-0 voittanut. Se oli 2-0 joo. Colorado piti 0 peliä. No Hulkkinen ei pelannut, se olisi ollut kiva nähdä, mutta tuli Datsukki nähtyä. Mr. Magic Man viimeistä kertaa, jos on nyt lähes pois. Tai mennyt takaisin Venäjälle pelaamaan. Niin oli tosi hieno meininki oli hallissa ja nimenomaan jäi vielä mieleen tosta siitä lopusta, kun laulettiin Journeyn biisiä hoivaa koko hallin lopussa, niin kyllä siinä pienet kylmät väreet tuli. Muistaakseni siinä meno yltys aika hyväksi siinä bussissa sitten takaisin sinne Windsoriin, että siellä tuli laulettu. Siinä oli sveitsiläinen joku, sveitsiläisten jengi oli siinä samassa bussissa, missä me oltiin sitten. Ja innostuttiin laulaa vähän kaikennäköistä Irlandaalta ja muuta Den Gliederin ja Sveitsin poika pisti kans laulua ja muuta, mutta kyllä me voitettiin se skaba kyllä 5-0 se laulukilpailu. Pauli debytoi hänen hienon kappaleen siellä Ruotsiin. Tämmönen niin kuin saaristolaiskappale ruotsiksi laulettuna näin. Niin se
toinen peli, no ei ollut tietenkään, jännitys ei ollut ihan niin kova, mutta oli kuitenkin jännitys, että tää oli se joukkue, mistä meillä oli me oltiin saatu ennen kuulla, että täällä on nimenomaan niitä AHL ja OHL pelaajia. Mutta heillä oli kuitenkin aika kapea kokoonpanoa, että heitä oli yhteensä 8 vai 9 miestä. 10 miestä. 10 miestä oli yhteensä. Ja heillä oli edellisessä pelissä vielä loukkaantunut maalivahti ja he oli joutunut ottaa toisen maalivahdin siihen peliin. Me luotettiin kyllä siihen omaan jalkaan, että jos meillä on niinku 3 täyttä ketjullista miestä, niin kyllä niinku jalalla pitäisi sitten 10 miehen joukkueen rikkoa. Ja Vastustajajoukkueet tulee samaan bussiin. Mitä? Peni psyykkous. Trash talkki alkaa nyt. Tää on niin tärkeä biisi vai? Tää on tärkeä biisi. Mä veikkaan, että Teemu Hälosi. This Mambo number 5. Peli lähti liikkeelle vauhdikkaasti. Alkuun ne kyllä tulee ja luistelee aika kovaa. Joo, et siellä oli semmonen, se oli 91 tai 61 numero pelaava Saul, mikä me oltiin scoutattu jo ennalta, että se on tekijän miehinen. Ja koitettiin pitää sellainen. Ja pelissä itse asiassa 2 kohtaa mä muistan, että kun pelasin puolustajana, niin muistan, että mä katsoin, että nyt se sai sen kiekan, että se lähtee tulemaan. Ja se tuli kyllä aika kovaa, että se tuli sellainen pikajuna konsana. Mä toivon vaan, että itse asiassa toisella kertaa se meni paitsi ja toisella kertaa mä sain riketty sit kiekan pois. Sanotaan, että 10 niitäkin, niin kyllä se olisi varmaan 5 tullut läpi, että se luisteli aika kovaa. Puolitoista erää oli aika tasasta muistaakseni ja sitten sen jälkeen niin se repesi aika paljon meillä. Sitten se alkoi huomaamaan, että jalka ei yksinkertaisesti riittänyt kaverille, että jos niitä oli vain 10, niin sitten alkoi painamaan ja sitten me mentiinkin aika omille. En muista tarkalleen missä vaiheessa tuli, mutta se oli 3 erää alkuun oli varmaan 4-1, 5-1 tilanne. Siitä selvin numeroon ensimmäinen voitto Kanadan maalla. Ja totta kai koko joukkue oli erittäin tyytyväinen ja ylpeä. No hyvältä se näytti, että lukemat ei kerro koko totuutta. Se oli varmaan 3-1 asti. Se oli tosi niukkaa vääntö. Ei se ollut mikään helppo voitto. Kyllä me pelattiin hyvin se. Ei se ollut mun mielestä turnauksen paras peli meiltä. Itse asiassa oli varmaan turnauksen raskain peli. Ihan meinas tosi huono olo. Ihan laattelua. Ja ehkä sitten sen pelin jälkeen niin tuli se erikoisin spektaakkeli, mitä mä en odottanut ikinä. Ehkä, että jääkiekossa ylipäätään tapahtuu sellaista. Hey boys, so I got something to tell you. You guys did a hell of a job out there kicking the fuck out of us. I just gave my team a fucking speech that you guys look like a lot more fucking better as a team, look like a family, chatting and cheering. I told them I want to be over here drinking with you guys. So I just want to give you guys credit where credit's fucking due. You guys played a hell of a game. You guys worked together. You worked like a fucking unit out there. So that makes me proud to play and lose to you guys as a fucking team. So all I did is I apologize if I'm short 1 or 2 pucks, but I'll be happy to give one of our Canada jerseys or something to you guys to help out. But I got Thundercat pucks made up. I know whoever runs your Twitter account followed us. I'll be sure to help follow you back. And like I said, I appreciate everything. We'll build a good relationship. Maybe in 4 years, we'll see each other. Maybe you can fucking pick me or someone up, and we'll have a good fucking go at her next time. But I want to say congratulations. Good job to beat those fucking other Canadian teams the way you put us in the fucking ground. It's a good game, man. En usko, että oli harjoiteltu puhe valmiiksi, että kyllä se tuli varmaan aika sydämestä ja oli sen oloinen kaveri, että ei varmaan ihan jokaisella kyllä niin sanoa. Että se jäi kyllä varmaan itse asiassa koko reissusta mieleen niin aika hyvin, että millainen se jääkiekon
Kanadan jääkiekkokulttuuri sit on ja ehkä et kuinka paljon nyt arvostaa, vaikka siellä tapahtuu kentällä mitä vaan, mutta saman tien kun pilli soi ja loppusummeri soi, niin sitten ollaan niinku periaatteessa kavereita. Ja varsinkin nyt tollaisessa, kun se on harrasteturnaus ja muuten. Mut odottaisin erittäin paljon Suomessakin näkevän sitä samaa. Joo, kyllä! Ei saa joukkue pelaaja, ne on lovittu koko ajan Holttoneella. Joo, eli me tutustuttiin tällaiseen suomalais-kanadalaiseen pariskuntaan. Noin 70-vuotiaisiin, nainen ja mies. Ja he oli tosiaan siis katsomassa tätä Jarpan toista peliä. Ja siellä ei hirveästi ollut muita katsojia, että oli niinku paikallisia lähinnä kanadalaisia. Yhtäkkiä huomattiin, kun sinne tulee pariskunta, heillä oli Suomen lippu mukana. Kiinnitti tietty heti huomioon. Ja he huusivat aika kovaa ja kannustivat. Ja mä menin sitten kysymään heti, mikä juttu tää on, ja sitten selvisi, että tämä mies on muuttanut 7-vuotiaana Suomesta Kanadaan, ja hän oli sitten vaimonsa kanssa lähtenyt katsomaan kaikkia suomalaisia pelejä. Ja siinä sitten tutustuttiin heihin, vaihdettiin yhteystiedot ja toisit vielä mahtavat lapaset mulle ja Marialle. Ja se on niinku yksi osoitus mun mielestä tästä ihanasta vieraanvaraisuudesta, mitä tämä mies on aika oli otettuna tästä kaikesta, mitä koko joukkue tykkäsi heistä. Se oli Craft-niminen tämmönen pienpanimo-baari, missä tosiaan ihan omassa panimossa siihen banevat olutta siellä, niin sit Craftista muodostui sit niinku sen koko viikon aikaa meidän semmonen paikallinen, että pisti jotain viestiä sinne WhatsApp-ryhmään, missä säijät on niin paikallisessa. Ja tosi hyviä, iso lista, kaikenlaisia eri makuoluita, niin oli tosi hyvä ja siellä viihdyttiin. Ja se oli tosi hyvä paikka, se oli se paikan ihan ilmestysomistaja tai muuten ihan muisti nimet ja kaikki, sitten mentiin sinne. Joo, niin sitten se Craftin jälkeen mentiin, siinä oli kanssa Jäämeen hotellin vieressä, oli tämmönen tosi Turussa tämmönen Bar Kuka-niminen paikka, niin tosi samantyylinen semmonen pieni keikkapaikka, missä nyt oli jotain paikallisia bändejä kanssa soittamassa jotain cover-juttua, mutta se oli tosi hauska paikka, semmonen aika pieni, isot ikkunat sinne kadulle ja bändi siinä edessä, niin mentiin siellä. 2 aikaa meni kaikki kapakat kiinni tuolla Kanadan puolessa, niin sitten ehkä saattoi olla vielä jotkut niin sanotut hyttijatkot vielä sitten noiden iltojen päätteeksi, mutta ei niistä itse enempää. Autio. Tulisia vinksejä. Ei voi ottaa ilmaa suuhun. Oikeesti. Ei niin. Voitto tarttis kaivota. Ei väli millään. Sen jälkeen pelit jatkuu. Tää päättyy nyt tälleen. Tietyillä maalieroilla, niin siinä voi käydä nimenomaan niin, että se on just me, ketä päästään sitten sinne semifinaaliin. Ja